Ilveksen päävalmentaja Jarkko Viss, nykykunto on hieman Molli Voittonen Ilveksellä. Onko syitä löytynyt? No on löytynyt ja pari edellistä ottelua on tosiaan itse sössitty, eli ei ole pelattu sillä omalla hyvällä tasolla ja nyt pitää vaan parantaa, jotta saadaan pisteitä tästä pelistä. Olette kuitenkin pystyneet tappelemaan pisteistä. No ollaan, mutta ei se tappelukaan mitään auttanut, eli vähän kaipaa sellaista kovempaa tappelua äijämäistä meininkiä. Et viime ottelussa oli paljon kokeneita pelaajia, mutta ei se nyt auttanut, ei sitten syntynyt enempää tappelua. Tänään kokoonpanosta puuttuvat kovat pelimiehet Antti Hynynen ja kauden komentaja Emil Paul Tendeng. Mistä moinen? No, Hynysellä on nivusien kanssa ongelmia ja Tendengillä on pieni tällijalassa, ei mitään vakavaa. Ja kokeneita hyviä pelaajia puuttuu, nyt mennään nuoruuden voimalla tänään. Nuoruuden voimalla mennään ja vastaan tulee hallitseva Suomen mestari. Millaista vastustajaa ennakoit täällä Tammelassa? No viime vuoden mestari on todella kova haaste meille. Siihen koko taitoa, kokemusta, kaikkien mahdollista. Isolla budjetilla mennään, vahva leveä ryhmä, pystyvät vaihtamaan muutamia pelaajia. Eli tosi kova haaste. Pystyykö Ilves vastaamaan huutoon? Yritämme parhaamme. Onnea siihen, ei muuta kuin tseppiä peliin ja kiitos haastattelusta. Kiitos. SJK on päävalmentaja Simo Valkari. Päinvastoin kuin Ilveksellä, niin SJK:lla on nousukäyrä ylöspäin. Joo, mutta onhan Ilveskin pelannut hienosti ja hienon kauden pelannut ja kova vastustaja tulee olemaan. Mutta joo, meillä on kiva, että peli on lähtenyt kulkemaan ja tietyllä tavalla se on ollut ihan loogista, että alkukaudesta tiettyjä asioita ei tehty niin hyvin kuin meidän täytyy tehdä, että me pärjätään peleissä ja nyt ollaan alettu tekemään niitä ja vielä on paljon töitä tehtävänä, mutta näinhän se pitää mennäkin, että pelin pitää kehittyä kauden aikana. Millaista vastustajaa odotat kotijoukkueesta tänään? Täytyy sanoa, että Ilves on ollut hieno positiivinen yllätys mulle, että nyt kun ollaan paljon skautattu niitä, niin ei ole sattumaa, että ne on voittanut niitä pelejä. Että hyvä oma tapa pelata ja muutama pelaaja, jotka pystyy ratkomaan otteluita. Että tulee tosi mielenkiintoinen ottelu tänään. Mitä mieltä olet lisämaustajasta, että Matt Rone ja Milos Jalvits, vanhat tutut, ovat nyt keltapaitoja Rivessä? Erinomaisia pelaajia, erinomaisia ihmisiä molemmat ja on... Oli joku syy, että miksi ne oli meidän joukkueessa, on myös syy, miksi ne on Ilveksessä kantavissa rooleissa sillä lailla, että totta kai se luo oman semmoisen, varmasti pojilla on näytehaluja ja meidän pelaajat tietää ne kaikki, mutta sitten kun panaa paita päälle, niin se on rehellinen jalkapalloottelu. Ei muuta kuin jäädään katsomaan jännityksellä. Kiitos. Kiitos.